Kuinka herkutella oikein? Tällä videolla tulee timanttiset tärpit siihen, kuinka saat enemmän nautintoa herkuista irti ja kohtuus, eli usein vähempi riittää. Valitettavasti todella usein meidän herkuttelu on automaatiotoimintaa, mihin liittyy myös hyvin pitkälti oheistoiminta. Se voi olla sitä, että katsotaan elokuvia ja lapetaan siinä herkkuja suuhun, tai sitten se on sosiaalinen tapahtuma, missä on kaiken näköistä tarjolla ja siinä kaiken hälinän keskellä me laitamme kaiken näköistä suuhun, mistä emme edes jälkikäteen välttämättä huomioi, että milleköhän tämä maistuu. Elikkä me ei olla siinä hetkessä mukana, kun me herkutellaan. Ja siihen hetkeen mukaan tuleminen on äärimmäisen tärkeää ihan sen herkuttelun ytimenkin kannalta, elikkä kuinka paljon me siitä herkuttelusta nautitaan. Ja kun me ollaan läsnä siinä hetkessä meidän aisteilla, niin se vähempi riittää, koska me havainnoidaan, että mitä me tehdään ja me saadaan se nautinto ja mahdollisesti pystytään vielä tarkastelemaan, että okei, milloinkas tämä nautinto muuttuukin puhtaasti ahmimiseksi ja epämiellyttävyydeksi. Ja se, kuinka se käytännössä tapahtuu, niin otetaan aistit mukaan. Katso sitä, mitä olet syömässä. Tarkastele sitä silmillä, eli otetaan näkö mukaan. Yksi meitä todella voimakkaasti ohjaava aisti. Sen jälkeen tunnustele. Jos se on jotain, mikä on käsissä, niin voit tunnustella sitä, että miltä se tuntuu. Jos se on kakunpala, niin välttämättä ei kannata sitä liiskata sitten siihen sormien väliin. Sen jälkeen otetaan hajuaisti mukaan. Nuuhkaise sitä, mitä on sinne suuhun alas menemässä. Se saattaa olla, että jos se on karkki, se ei tuoksu juurikaan millekään, tai se saattaa tuoksua jopa hiukan epämiellyttävälle. Tai jos se on joku, mistä tulee oikein hyvät aromit, niin nautin niistä aromeista ja anna niiden herahtaa vesikielelle. Sen jälkeen ota suutuntuma mukaan. Olkoon se sitten juotavaa tai syötävää ja laita se, mistä olet nauttimassa suuhun ja anna sen viipyä siellä suussa tovi. Koska jos sitä ei anna viipyä siellä yhtään, sehän menee hetkessä läpi ja se makunautinto, mikä siitä on mahdollista saada irti, niin pienenee. Ja jos tässä on sitä oheistoimintaa, niin sitä ei edes tosiaan havainnoi, että mitä ihmettä minä juuri söin ja miltä tämä juuri maistui, jos minun on tästä nyt tarkoitus nauttia. Ja sitten kun se on mennyt siitä suusta alas ja sinne mahaan, niin hetki taas pysähtyä ja mietillä, että miltä tämä minussa tuntui tietyllä tavalla, että antoiko se sellaisen makean tunteen suuhun vai oliko se joku muu maku, mikä sieltä tuli. Ihan mistä itse nauttii, niin korostaa sitä makua ja miettii, että miltä tämä tuntuu tässä mun kropassa. Koska tässä kohtaa taas melko usein tehdään se virhe nauttimisessa, että aletaan heti vaan laittaa uutta suuhun ja pyrkiä sillä tavoin vaan saamaan sitä täytettä ja enempi on parempi ajattelua, tiedostamatonta sellaista, siinä usein tapahtuu. Eli kun nautitaan, mikä on siis enemmän kuin ihanaa meillä ihmisillä, että meillä on mahdollisuus nauttia ravinnosta, ruuasta, herkuistakin, jos sen tekee kohtuudella. Ja jos pitää kaikki noi aistit siinä mukana ja on siinä hetkessä aidosti läsnä, niin se vähempi riittää, jolloin pysyy se kuuluisa kohtuus ja se ei ole niin haitallista meidän terveydelle, vaan saattaa olla jopa päinvastoin hyödyllistä, koska silloin stressitasot laskee ja meidän on mukavampi olla. Ota näillä vinkeillä toi herkuttelu omalta kohdaltasi tarkkailuun ja lähde muuntamaan niitä käyttäytymismalleja, mitä sinne on aivan takuulla vuosien saatossa syntynyt. Ota myös tämä kanava haltuun ja paina tilaa ja laita hälytykset päälle, niin saat ensimmäisten joukossa tiedon, kun uutta sisältöä tulee.